Joo, nyt otetaan kansi irti. Siitä on hyvä nykäistä tuo pytty pois, niin jos siellä on resu- ja männänrenkaita, koitetaan saada tänne väliin vähän paperia tai jotain. Nyt se on aika hyvin tilikitty tuo. Otetaanpa tuon mäntä pois, eli Sokka irti, sokka irti. Sokka pois. Aika helposti jää. Neulalaakeri on ainakin päällisin puolin kunnossa. Mä oon vähän luistanut aiemmin, mutta katsotaan mitä löydetään. Lasketaan yli pois. Tässä samalla otetaan tuo vesipumppu. Olipa tiukkas. Tarvitsee ottaa käännöstä pois. Öljypumppu. Olepa kytkiä samalla. Otetaan tämä irti. Lähti. Vastaanpa tuota, katsotaan. Laakeri on ihan kunnossa. Nyt kun tuo on kiinni, niin voidaan laittaa tämä akseli. Mui. Kytkin. Tuo tuohon. Nui se lupsaa.
Sitten laitetaan tämä hukite. Yläpyssy. Tätäkö laitetaan tätä paikalle? Kattokaapa. Näin. Se näyttää, että se on hyvää. Joo. Mutta sen pitää mennä tällainen. Otapas nyt, kun löydetään se oikea. Nui. Aivan kiinni tuolla. Ja siinä sitten onko kytkin koppa paikalleen. Niin pyörii öljypumppu, vaikka se ei ole kyllä käytössä. Ja vesipumpussa ei ole mitään vikkaa. Muistakaa katsoa, että tämä on oikein. Tuossa on tuo hahalo. Nyt se meni kohdalla. Sitten öljypumppu. Tämä kyllä ei ole käytössä edelleenkään, mutta saahan tämän tähän laittaa. Sitten tuonne tuo mutteri. Ja sitten tämä kytki. Pitäisköhän nyt katsoa koko uutta vaiheria. Tää on niin patentti. Olla parempi. Tässä samallahan me otetaan tuo kaasari irti ja tarkastetaan nuo läpääkin. Siinä on läpäät. Ei muuta kuin takaisin. Tuo voidaan laittaa kans takaisin. Rupesin vääntään vihteelästä, niin ei muuta kuin halaakin. Eli tämä lähtee vaihtoon tämä puoli. Jospa mulla olisi tuolla hyllyssä jonkunnäköistä. Eli nyt tässä on oikea kytkinvairi. Tämä nyt kiinni. Niin, öljyt koneeseen. Se on MTX. Tässä on suoraan tämmönen nokka. Hän menee tänne. Ainakin lähelle. Tarkistusropusta valluu. Se sinne meni noin 6 desiä. 6 desiä. Vaihdetaan tuo tiiviste tuolta ja laitetaan pytty paikalle. Joo. Jos meinaat, että niin kansi vaikka on vino tai tämä, sehän voi vaikka lasin päällä vesihiomapaperilla lasia vasten. Niin tulee tasainen. Omasta mielestä rauhille näin.
tuohon rullille tuolla on hyvä olla kyllä paperi, mutta no, katsotaan jos ei tippu. Neulalaakerin paikalle ja tiitoppi. Nyt viimeistään se paperi tähän. Jos sitä ei oo, niin sehän tuo G-sokka tuolla kytyyssä tai moottorissa. Nyt sitten G-sokka. Noin. Se on paperikoosen. Mutta kun kytty paikalle. Kannen tiiviste. Ei se ole sekään mikään. Tämä letku. Niin kauan, että tuolta rupeaa tulee. Tämä letku pitää olla tuon yli. Tuon reijän. Mutta kun avaa vesiletkuta puistelee niitä sinne. Täytän nämä veet. Nyt rupes tuolta. Niin. Äkkiä letkumaan. Noin. Paisari lisää ja puristelee vielä. Muuta kuin putkia, tankkia, kappelia. Tuo tiiviste tarttunut tuonne aika hyvin kiinni. Sehän hajosi jo tuolta. Paskamainen. Miten mulla on kaikki väärin? Ei, tuukin on ollut. No niin, hyvä. Se on siinä. Nyt meillä unohtui tuo akseli. Et oo vittu tosissas. No tämähän se perkele unohtui. Voi vittu. Otetaanpa sitten uudelleen. No ei. Mitä vittua? Jaa. Niin turpana laittaa tähän väärin.
Ei vittu, mihin se nyt? Vittu, sorkkarauta.